Kotiruokaa. Joo, sehän olisi lauantai-iltapäivä ja näin päin pois. YouTubessa on kovasti sitä pohdittu, että eikö se Gale syö mitään muuta kuin hampurilaisia ja pizzaa, kebabia, yms. Niin kyllähän minä syön ihan tällaista kotiruokaakin. Mutta tosin nämä videot aina mitä mä teen, testivideoita, niin nehän on joitain minuutteja. No eilenkin minkä tein sen videon, niin se nyt oli pikkuisen pidempi, mutta vuorokaudessa on 24 tuntia, niin paljon on asioita, mitä te arvon katsojat siellä ette näe, koska en ihan kumminkaan 24 tuntia vuorokaudessa kuvaile omaa elämääni. Mutta joo, siinä olisi tuommoista, no, Karjalan paistin tyylistä. Laitoin tuossa, kello on 3:50. Olikohan se jotain yhden maita suurin piirtein? Niin se taisi olla. Yhden pintaan pistin tuonne uuniin muhimaan tämän. Ja se on siellä semmoisen 3 tuntia paltieralla saanut olla. Niin voin sanoa, että on muuten mureaa. Tää liha on niin melkein sulaa suuhun. On muuten aivan perkuleen hyvän makuinen. Tosissaan jätin tuonne uuniin tämän ja käytiin Rokin kanssa puistossa. Ja itse kävin tuolla kaupungilla hieman asioilla. On siis ihan uskomattoman murakkaa. Ruokajuomaksi Ukko-Pekka, perinteinen kotikalja. Ai ai ai. Tää on kyllä hyvä ruokajuoma. Nyt on kotiruokaa plus kotikaljaa. Kyllä. Siitä pari leipää, Oldermannia. Sitten on tämmöstä. Mikä toi? Tästä puolet hävinnyt. Nauran lihasalaami. Niinköhän se oli. Missähän se on se toinen puolikas tuosta? Tuolla. Joo. Onko tämä niin kuin savuhovin nauran lihasalaami? Tollasta. Aika namskuttia on muuten tämmönen nauran lihasalaami. Jalapeenoja myöskin. Muutama tsipaale. Mut joo, mäpäs jatkan tässä herkkuhetkeä. Voi kun te tietäisitte mitenkä hyvää. Kyllä. Mut näihin kotiruokamaisiin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa lauantai-päivän jatkoa kaikille. Kelpaapas
syöpötellä.